Bandicoot TM. Toi TM on tärkeä siellä. Niin, tosiaankin tämä on ensimmäinen kerta ikinä, kun minä pelaan Crashia. Mutta ajattelin, että se on sellainen pyhäin häväistys. Että kun minä en ole näitä ikinä pelannut, että asiaan täytyy tehdä muutos, niin minä menin ja ostin nämä kaikki. Ykkösestä kolmoseen, tämän alkuperäisen trilogian. Ja minä menen ja pelaan näitä nyt sitten. Minulla on tällä lonkeroa myöskin. Jonka olen jo avannut, niin ette kuule nyt tyydyttävää ääntä, paitsi jos editoin sen tähän nyt tähän kohtaan. No minä editoin sen siihen, niin ne kuulitte tuon äänähdyksen. No niin, ensimmäinen kenttä. En sanity bitch. Bitch. No niin, ja alkukutskenehan ei pyörinyt, niin me ei ole mitään hajua, että miksi me olemme täällä. Tästä hyppää. Tästä pyörii. Ympyräistäkin pyörii. Ei kai siinä, kai me vaan mennään sinne ja tässä on rapu perkele. Ja no niin, ja tämä on joku juttu, että kukaan ei ymmärrä mitä tämä jätkä sanoo. Nämä on omenoita, vaikka mitä sanotte. Ne eivät ole mitään humppaa elämän hedelmiä. Ne ovat omenoita. Katsokaa, kun laittaa Google-kuvahakuun omena, sieltä tulee tämmönen kuva. Toi on aika tyydyttävä ääni, toi kauhean slurps-ääni. Tämä on tämän pelin ilmeisesti niin Starman kopio. Noin, ja siitä tapetaan kaikkia. Ei pudota rotkoon! Noin, no niin. Se on hoidettu, helppo. Latikoita päähän. Jungle Rollers, juu. Minä olen muutaman ihmisen pelaamana nähnyt tätä peliä ja olen Crash 2 pelannut 2 kertaa, mutta tämä on teidän, siihen haluan osua. Mutta tätä ykköstä en ole ikinä pelannut, mutta nyt tulee siihenkin muutos, minkä takia täällä on haisunäätiä. Ainakin tämän pelin piranhaplantit on paljon kuumottavampia kuin Mariossa. Ja kato, me saatiin tommonen muija. Mitäköhän sillä tekee? Se syy, minkä takia minä ostin tämän, tai no nämä alkuperäiset, enkä niitä sitä Ansane-trilogyä, niin se on se, että minä hyvin suunnattomasti nautin tästä retrofiiliksestä tässä alkuperäisessä, tai no ei se alkuperäisessä, toivottavasti ne osuu tähän. No, fuck. Mutta siis, on se nyt tärkeä osa tätä, nämä ääniefektit ja tää retro-kuvan laatu tässä, ette voi väittää vastaan. No niin, minä sain 3 muijaa ja sitten alkaa märkä uni muijista näköjään. Aha, okei. Semmosia. Pitääkö mun jokaisen tämmösen Minecraft-laatikon päällä pomppia, että mä saan noin omenat tuolta näköjään? Joo. Ja tulimme märkäunien taivasta, jaha. No toi ei ollut viisasta hypätä tohon. Onneksi meillä oli checkpointto. Okei, en jäänyt alle, enkä hyppää rotkoon. Enkä tuohon, okei. Yhdesti vain kuolin. Ei ole paha. Tää on tämmönen kenttä. Hyppää sinne, Bandicoot, noin. Ei, mitä? Et sä... Noin tuli se sieltä. Minä ajattelin jo, että siis jos sen kuuluisi olla niin kuin joku tommonen, mikäli mä yhtään oon ymmärtänyt. Mä en oo Crasheissa mikään mestari, mä en oo pelannut näitä tosiaankin ja hajoin jäin tonne väliin. Niin mikä mä oon yhtään ymmärtänyt, niin tää ui mitä? Okei, mitä vittua. Mutta tää maski äijä olevina on niin kuin joku jumalolento tyyli, että se on niin kuin vitun voimakas ja tälleen. Ja sitten se vaan jää tonne leijumaan. Tone ylös sinne, tule hakemaan minut täältä, tai muuten en auta sinua. Sinä saatana huin, tuli se sieltä. Tämä apina, tule minulle noin. Se siitä maahan ja siitä ja ja nyt pitää kikkailla. Ei pitänytkään, ei se ollut kauhean kikkailu. Okei, nyt mä alan ehkä hieman huomaamaan näitä legendaarisia betonikontrolleja, mistä kaikki valittaa aina tässä pelissä. Mutta saimme checkpointin, eli sillä ei ole mitään merkitystä. Apina, saatana! Okei. Se oli vaan joku omituinen liukastus. Liukuvoide! Okei. Mitä? Mitä vittua? Mikä toi nyt oli?
hulpaka, ja nyt tämän äijän ansiosta voitamme tämän videopelin, ja leijuva omppu, tule tänne. Noin. Se ei ole vaikea. Ja alamäkeä juoksee nopeammin. Tämä on aika vaarallista. Kun ei osaa näitä kontrolleja vielä kunnolla. Miten? Miten tämä tapahtuu? Okei. Nämä on minun pahimmat vastustajani, mutta ei niistä ole mitään vastustajia. Ne hyökkää, ne vaan työntää. Ne on mulkkuja. Sen sijaan, että ne tappaisut suoraan, niin ne haluaa buupata sut tonne rotkoon. Joka on paljon nöyryttävämpää. Ja nöyryttävämpi tapa kuolla! Mitä? Ei akusedästä ole mitään hyötyä, jos minut heitetään rotkoon. Vai onko se uka vai akuaku? Jompikumpi! Odotan ja hyppään hänen päälleen ja lyön häntä perseeseen. Näin se tehdään. Olen hyvä videopelissä. Mikä tuo naiselta tulee viekki? Viekit on todennäköisesti vaarallisia. Jaha, minä sain kolmannen muijan. Oi, mitä tyydyttävä! Tämä on parempaa kuin seksi. Toi oli kyllä niinku tonne väliin, kun pääsee, niin... Oi paska. Oi, miten se sinne? Boulders. Morikka. No niin joo, tämä on nyt se kenttä. Tämä on nyt se Indiana Jones-kenttä. Ja en tiedä, kenen mielestä tämä oli hyvää pelisuunnittelua, että sinä et näe, mitä sinun edessäsi tulee, vaan sinun pitää vain tietää, että kyllä. Sieltä se morikka nyt tulee sinun perseeseesi. Sinä et varmaan muistaisi sitä, ellei sitä näytettäisi tuossa sinun takanasi, niin pidämme kamerakulman tällaisena. Onneksi nämä omenat hienosti johdattavat minut väistämään nuo aidat tuosta niin, että en niihin kuole hyppystä. Joo, ei mitään hätää. Ekalla vedetään vieläkin. Okei, ei se ollut vaikea. Katsokaa, perfekt! Ylävirtaan sitten siinä vaiheessa, sen jälkeen hienosti menemme. Aha, vesikenttä. Ne ovat tunnetusti... Mikä tätä kameraa vaivaa? Minkä takia se on näin edessä? Tai takana itse asiassa siis? Mitä? Aha, siinä on kala. No niin, selvä. Tää peli on mulla niin tumma itselläni tällä ruudulla, että mä en edes nähnyt sitä aluksi. Mun pitäis vissiin laittaa tähän hieman kirkkautta, mutta en nyt jaksa. Mä tykkään, osaan puhua suomea. Tykkään näistä ääniefekteistä ihan liikaa. Mitä? Okei. Nyt selkeästikin nämä ovat lievää kusetusta nuo... Mikä se on nimeltään? Lumpeen lehti, niin. Lumpeen lehdet ovat lievää kusetusta, koska minä kolme kertaa putosin sen läpi. Tai ainakin kaksi. Vähintään yksi. Mitä? Ei, se pitäisi liukuas. Minä en sanoisi näitä kontrolleja betonisiksi. Minä sanoisin niitä liukastetuiksi. Minä oletan, että kun elämäni loppuvat, niin minä joudun aloittamaan kentän alusta, jota minä en haluaisi tehdä. Ja minulla on vain kaksi elämää jäljellä enää, joten minun pitäisi hamstrata näitä omenoita niin paljon kuin pysty. Vittu! Oikeesti Crash! Nyt! Ei oo vaikee, helppoa kuin heinänteko. Onko heinänteko systeemikö helppoa? No ei ole! Mitä? Miksi se haukkas saman tien? No nyt mä oon ihan kujalla. Sinne meni viimeinen elämä. Nyt tulee game over, kunhan kuolen seuraavan kerran. En tiedä tarkalleen, mitä game over tässä tarkoittaa. Että joudunko minä aloittamaan koko paskan alusta vai... Vain tämän koko kentän alusta vai mikä tässä on juju, mutta... En haluaisi sen tapahtuvan kuitenkaan. Okei, tuolla on eri väriset lehdet, eli se sitten haukkaa aina tietyn väliajoin. Tämä selvä. Ja tässä on joku juttu, nää kaikki laatikot pitää kerätä tai jotain. En tiedä, miksi laatikoita pitää kerätä, mutta aion tehdä sen. En teekään sitä. Vittu!
paska! No niin, sinne meni. No niin, minkä näköinen on... Game over, game over. No haluan jatkaa kyllä. Mistä joudun loottaa? Ei perjele, se heitti mut näin kauas! Mitä helvettiä? No niin, olen virallisesti päässyt takaisin tähän kenttään nytten. Ja nyt en aio päästä tätä helpolla. Nyt minä menen ja voitan tämän. Älä pomppaa siitä. Mä tiedän, että Minecraft on hengenvaarallista, mutta ei se noin paha voi olla. Nyt minä saan nämä kaikki laatikot, en edes... Jaha, okei, tässä on Z-akseli! Tämä ei ole 2D-peli, tässä on Z-akseli. Painoin vahingossa vähän ylös. Ei sitten! Hyvä! Pappu! Se on se... läskiäijä, mikä minä oikein muistan, mitä kaikki pitää tosi helppona boss-fightina. Mikä on hyvin todennäköisesti sitten johtopäätös siihen, että minä kuolen tälle. No niin, mitä minun pitää tehdä? Mitä? No, okei. Mitä minun pitää tehdä? Okei, mä tapaan sen vahingossa. Supersvako näkyy tyyppi. Nosta housujas. Vittu, mene nyt. No niin, okei. Otin hittiä. Mitä vittu? Okei. Ulpakan haisunäätä. Haisunäätä on jotenkin semmonen eläin, mitä minä en olettaisi näkevän tällaisessa ympäristössä, niin se edelleen hämmentää minua tuo otus täällä. Noniin, nyt tulee. Jos olisi... Ei ole olemassa varmaan yhtäkään videopeli... Mitä? En mä tiedä, mutta siis jotakin mä hain jotakin hienoa lausetta silleen, että tämä kuostaa runkkaamista tämä muoton kuviointi liike tässä noin. Ja vitu ilme kräs. Aha, villipossu, no niin. Vitu nää afro, jaha, tohon kuolee. Mä ajattelin, että tää possu olisi tarpeeksi voimakas menemään sitä läpi, mutta näköjään ei. Voi, mitä? Mitä? Este, jonka yli hyppäämisestä hyppää suoraan rotkoon. Onko tämä peli tosissaan? Ahaa, se oli trampoliini. No niin, no tämä selittää kaiken. Voi! Mikä tuo nyt oli? Kun pyörivää varras siinä vetelee niin, että possu kuolee. Ei! Se maali näkyy siellä jo! Minä en vieläkään usko, että yksi tommonen kilpiäijä onnistus villipossua blokkaamaan tommosella pikkusiellillä. Minä opin. Tämä mulkku ei onnistunut pysäyttämään minua kolmatta kertaa, tai ainakin minä muistelisin, että minä kuolin sille kahdesti. Kyllä tämä tästä pikkuhiljaa alkaa luonnistumaan, luulisin. Ja nyt samantien kun avaan suuni, niin luulen, että tapahtuu jotain kauheaa. Mutta minä en anna sen tapahtua. Kilpirunkkari. Ja heitin vahingossa vaan napirotkoon. Hyvä! En minä tuohon voinut varautua mitenkään. Se tyyppi ilmestyi sieltä nurkasta ja lähti juoksemaan päinvasta kun... Okei. Tuo minä haluan. Noin. Ja nuo 4 omenaa eivät riitä. Eivätkä nuo 9 omenaa riitä minua. Onneksi tässä ei ole Faldamakea tässä pelissä. Jos olisi, niin minä raivostuisin tälle huomattavasti helpommin, koska olisin kuollut tuohon pudotukseen. Mutta niin, nämä omenasyötit eivät ole riittäviä, että... No tuo maskimainio saatana. Tuolla voi vittu! Omenat ei riitä. Noin monet omenat ei riitä. Mutta ulkapulkka saatana riittää. Herättämään mielenkiintoni ja minä missään nyt laatikon, mutta minua ei tuo kyllä kiinnosta onneksi. Ei vittu! Ne on helppo voittaa kyllä, mutta silloin kun sinä ei tiedä, että ne on tulossa, niin sitten hätiköi ja sitten feilaa herkästi ja nyt tässä on lieskoja. Ei vittu, mä unohdin. Okei.
Onneksi se heitti tonne! Ei, mitä? Ja sitten mennään tästä! Saada checkpointti. Hyvä. Tehdään testi. Okei, pystyy pyörähdyksestä hyppäämään, mutta jostain syystä Crash ei hypännyt äsken, vaikka minä pyörähdin, minä liuvuin suoraan rotkoon. Tää on retropeli. Tää on vähän niinku Mega Man. Tässä pitää olla hidas ja katsoa ja olla kärsivällinen. Silloin tässä pärjää. Hyppää tosta ja noin. Sinulta hyppää sitten suoraan tonne. Minulla ei ole enää yhtäkään lifea jäljellä, että minä haluaisin nyt mieluusti päästä tämän kuolematta loppuun. Kiitos! Ei saa, Mari, mitenkään minun olisi nyt tuo pitänyt tietää. No mutta kuitenkin minä luulen, että tässä on ihan tarpeeksi crashailua yhdeksi videoksi. Jos tykkäsitte, niin pistäkää tykkäys, sanokaa mulle, että voin tehdä näitä lisääkin kyllä, mutta minä vielä vallotan tämän pelin joskus. Joskus, en nyt en jaksa, mutta joskus minä vallotan tämän pelin. Olen jo tunnin kuvannut tätä. Vähän vaan kärsivällisyyttä, niin tää menee. Tää on kiva peli. Hei hei!